Tervetuloa jälleen Administer Pulssi-webinaarin pariin. Minun nimeni on Riina Kosonen ja toimin jälleen webinaarin juontajana. Tänään meillä on erittäin mielenkiintoinen aihe. Keskustelemme kokonaisvaltaisesta työhyvinvoinnista. Ja minulla on täällä 2 asiantuntijaa aiheesta keskustelemassa tänään kanssani. Tervetuloa mukaan Mari ja tervetuloa mukaan Pekka. Voitaisiin aloittaa ihan sillä, että voisitte hieman kertoa muutamalla lauseella, ketä olette ja minkälainen teidän tausta on, niin sen jälkeen aloittelemme päivän aiheen parista sitten. Yes. Eli mä oon Mari Kankaanpää ja mä oon tuossa Sillalla HR:ssä töissä. Ja peilaan oikeastaan tätä työhyvinvointia tietysti mun oman työhistoriani kautta omissa tehtävissäni niin kuin HR:ssä. Sitten mä oon ollut taloudessa ja esihenkilötehtävissä, niin jotenkin ehkä niiden kaikkien kautta niin miettii, että miten sitä työhyvinvointia voitaisiin kokonaisvaltaisesti yrityksessä kehittää. Kiitos. Joo, ja mun nimi on tosiaan Pekka Järvinen ja tuun tämmöisestä yrityksestä kuin Balentor. Me ollaan aika pitkään, itse asiassa tänä vuonna tulee 30 vuotta tehty niin kuin johdon ja henkilöstön kehittämistä ja maailma muuttuu nopeasti ja asioita pitää kehittää eri tavalla ja siinä tämä työhyvinvointi on hyvin keskeisessä ytimessä siinä mielessä, että kaikkihan lopulta tapahtuu ihmisten kautta. Tervetuloa. Ja niin kuin yleensä näissä webinaareissa, niin tykkään aloittaa asiat aika silleen perustasolta ja näin meinasin nyt tälläkin kertaa lähteä niin kuin asiaa niin kuin viemään eteenpäin, niin haluaisin niin kuin saada teiltä näkemyksen siihen, että miten te koette, että mitä se työhyvinvointi on oikeastaan? Aloitanko mä vaikka? Sä voit aloittaa. Yes. Eli mä näen sen kyllä niinku semmoisena lankana, mikä kulkee niinku läpi sen yrityksen strategian ja tekemisen. Ja se on asia, mihin yksilö pystyy itse vaikuttaa, mutta sitten myös yrityksessä voidaan siihen vaikuttaa. Ja sitten miten se yksilö sen niinku näkee, niin sehän on hyvin niinku siitä persoonasta kiinni. Että jollakin se työhyvinvointi voi olla semmoinen matalampi käsite tavallaan, että on tyytyväinen vähemmästä ja sitten toinen voi vaatia taas tosi paljon. Aivan. Joo, kyllä hyvin samoilla linjoilla ollaan, eli ihan, että kuinka me voidaan työssä hyvin, koska se on niin kuin perusta tavallaan sille, että me voidaan tehdä yhteistyötä ja voidaan kehittyä ja koetaan olomme niin kuin voimakkaaksi ja turvalliseksi. Ja vastuussa on tosiaan tietenkin johto, mutta entistä enemmän koko porukka, että yhdessä kun me siihen panostetaan, niin kaikki voittaa. Aikaisemmin ehkä puhuttiin enemmän sanasta työkyky. Nykyään enemmän sanasta työhyvinvointi, mutta miksi se on semmoinen asia, mihin ihan oikeasti kannattaa panostaa yrityksissä? No, mä näen, että se vaikuttaa niin moneen asiaan. Pekka voi varmaan tuosta kertoa jotain mittareistakin, mutta itse olen ainakin huomannut, että jos niin kuin työhyvinvointi ei ole kunnossa, niin kyllä se näkyy niin kuin organisaatiossa eri tasoilla. Se näkyy niin siinä johtamistyössä kuin esihenkilötyössä kuin sitten siinä tiimitason työskentelyssä. Että kyllä mä näen, että se on tosi tärkeää. No joo, että kyllähän totuus on arjessa on tässä tullut semmoinen kiteytys, että arjessa me nähdään, miten me voidaan ja siinä mielessä, niin kuin Mari sanoi, niin arjen sujuvuushan on kaiken lähtökulma. Mutta sitten jos me hypätään niin kuin makrotasolle ja miten tätä niin kuin mekin johdolle perustellaan ja nykyään on onneksi tullut tämmöisiä niin kuin datapisteitä ja me voidaan niin kuin mitata näitä, niin ihan selkeästi nähdään, että työhyvinvointiin panostettu euro tulee moninkertaisena takaisin ja ensimmäinen askel on yleensä ihan, että työssä poissaolot, sairauslomat vähenee, mutta sitten myös tuottavuus paranee. Siitä on ihan kiistaton näyttö sekä niin kuin tutkimustasolla, mutta myös yritystasolla me oltu mukana. Että hyvän asian puolesta on kiva tehdä töitä. Joo. Sitten jos niin kuin tuolla nyt ihmisiä on tuolla yrityspäättäjiä ja johtajia tuolla langoilla niin, ja pohtii sille, että mistä me tiedetään, että missä me nyt ollaan tämän työhyvinvoinnin kanssa, niin mitä te heille vastaisitte, että mistä niin kuin lähtee liikkeelle? Joo, kyllä mä sanoisin, että erilaiset kyselyt on tietysti hyvä tapa sitä seurata, että nähdään ja niitäkin kohtuu tiivisti, että kerran vuodessa jos tehdään, niin se ei hirveästi kerro. Mutta kyllä se ihan mitä sieltä tiimitasolta nousee niitä asioita, niin kyllä mä ainakin niitä hyvin herkästi kuuntelen ja tartun ja sitten keskustellaan esihenkilön kanssa, että mitä näille asioille voidaan tehdä ja esihenkilöt totta kai itsekin sitten sparrailee, että kyllä se semmoinen näppituntuma on aika hyvä kuitenkin, mutta sanoisin, että ne kyselyt tukee sitä. Joo, ja varmaan jokaisen
yrityksen ja organisaation tavallaan niin kuin perustana on tämmöinen kehityskeskustelurakenne, jossa esihenkilöt ja henkilöstö käy kahdenkeskisiä tai tiimin kanssa olevia keskusteluja. Ja munkin mielestä sieltä kumpuaa asioita, jos niitä käydään aidosti ja nähdään, mikä toimii ja mikä ei. Vähän niin kuin mikrotasolla, mutta sen lisäksi nousta asia, mitä me on nähty vuosien varrella, että näkeekö johto tämän tämmöisenä ihan strategisena tekijänä. Ja monessa tapauksessa, kun me on nähty, että johtoryhmä ottaa tämän strategiseksi painopisteeksi, se kertoo sen, se laitetaan niin kuin esille ja sitä ruvetaan niin kuin mittaamaan, niin me saadaan niin kuin paljon tarkempaa tietoa ja me voidaan todentaa tämä. Ja, että vähän niin kuin taas molemmilla tasoilla, kun liikutaan, niin hyvä tulee. Kyllä. Niin, itse asiassa ajattelee, että työhyvinvointi, monet mieltää sen niin kuin tämmöiseksi enemmän ehkä pehmeämmäksi arvoksi, mutta itse näen, että tämä niin sanottu pehmeä arvo on aika kova arvo. Ja jos puhuit tästä strategiasta, niin se aika, niin kuin, miksi se kannattaisi ottaa sitten osaksi sitä yrityksen niin kuin strategiaa? Missä se näkyy? No, jos mä aloitan tästä, niin kyllähän niin kuin ihmiset, tällä hetkellä me tiedetään, että henkilöstö, me kamppaillaan henkilöstöstä kaikilla tasoilla ja siinä mielessä, että jos me ei pidetä huolta ihmisistä ihan yleisinhimillisesti, niin me ei pärjätä. Meiltä niin kuin loppuu henkilöt. Mutta sen lisäksi, että meillä on niin kuin perusasiat kunnossa, niin tämä voidaan kääntää vähän niin kuin jos puhutaan, että tämä on niin kuin perusasia, tämmöinen on oltava kunnossa, mutta tämä voi olla myös iso mahdollisuus. Eli nopea muutos vaatii entistä enemmän ihmisiltä oppimista, venymistä, yhteistyötä. Ja jos me ei työhyvinvointiin panosteta, niin me ei usein saada just niitä tavallaan kilpailussa pärjäämisen tai muutostilanteessa olevia ydinasioita. Kyllä. Mä voisin vielä jatkaa tästä, että sitten kun työhyvinvointi niin kuin kulkee, on se nyt mitenkään työntekijäkokemuksena tai minä se sinne strategiaan laitetaankaan, niin on lupa panostaa siihen niin HR:n kuin esihenkilönkin osalta, että tiedetään, että tätä arvostetaan, tätä tuetaan ja mä voin tehdä toimia sen eteen, eikä niin, että se nähdään vain pelkkänä pehmeänä arvona ja se on niin kuin vähän semmoinen toissijainen asia, että mennään talousluvut edellä ja sitten se tulee siellä, eikä niin kuin ymmärretä, että ne tukee toisiaan. Tällä tietyllä tapaa positiivinen suhtautuminen, että sitä kautta saadaan myös niin kuin aikaiseksi niitä tuloksia yrityksessä. Kyllä. Ja sen verran haluan kyllä vielä kompata just tämä resurssointi, että monesti meillä voi olla aikeita, mutta meillä ei ole resursseja. Niin kyllä tämä on niin kuin ihan panostusalue, niin kuin mikä muu tahansa investointialue, ja se pitää ajatella sillä lailla. Me pystytään näkemään ne investoinnin takaisinmaksutkin, että siitä löytyy niin paljon meilläkin monella asiakkaalla ja myös sitten niin kuin tutkimustason näyttöä. Joo. Ja tästä me nyt hyvin päästäänkin tähän niin kuin johtamisen näkökulmaan tässä työhyvinvoinnissa. Tähän haluaisin nyt niin kuin teidän näkökulmaa siitä, että kun me puhutaan työhyvinvoinnista, niin siinä yhteydessä puhutaan aina johtamisesta. Miksi? Sieltähän se kaikki lähtee. Aloitetaan vaikka esimerkistä. Et jos johtaja ei itse näytä esimerkkiä siitä, että pitää itsestään huolta tai pitää omista niin kuin, tiimiläisistään huolta, niin se menee siinä kohtaa niin kuin pieleen. Et vaikka niin kuin HR:ssäkin, jos puhutaan, että pitäkää nämä ja nämä asiat kunnossa ja tehkää näin ja näin, mutta itse toteuttaa niin päinvastoin, niin sehän on niin kuin, huutaisi niin kuin tuuleen. Joo. No joo, ja ihan kun kulttuuri on myös semmoinen vahva termi, me on nähty, että strategian ohella johtoryhmät on kiinnostuneita kulttuurista, koska strategiaa voi vaan sen kulttuurin kautta toteuttaa. Se on sitä arkea tekemistä. Niin kyllä tuo esimerkki voima, että jos me niin kuin ihmiset heti näkee, että onko meillä esimerkkiä tarpeeksi. Ja toinen on tietenkin, että johdolla on usein ne päätösvalta ja mahdollisuudet tehdä tämän asian hyväksi, hakea resursseja, tehdä korjaavia liikkeitä. Että siinä mielessä se niin kuin tämmöinen pohjavastuu on niin kuin johdolla ja esihenkilöillä. Toki sitten tämä laajenee nykyaikaisessa organisaatiossa niin kuin kaikille ja me halutaan tähän kaikki mukaan. Kyllä. Ja oikeasti semmoinen aito kiinnostus niin kuin asiaa kohtaan ja on oikeasti aidosti kiinnostunut siitä, että miten meidän työntekijät voi. Kyllä. Et sen verran voi just sanoa, että joskus mekin aloiteltiin vajaa 30 vuotta sitten, niin tämmöinen kuin itse on niin kaupalliset ja pedagogiset opinnot ja psykologia, niin kuin ihmiskäsitys niin kuin johtoryhmälle kertoo tänne, katsoo, että mikäs avaruus oli jo tänne on tullut. Nyt se on ihan arkipäivästä. Me voidaan puhua siitä, että mikä meidän ihmiskäsitys on, että nähdäänkö me ihminen kehittyvänä ja positiivisena, niin kuin Mari sanoi. Ja musta on hienoa. Me ollaan niin kuin todella hyvään suuntaan, tekemistä toki on vielä paljon. Kyllä. Niin, että johtaminen ei ole niin kuin vanhastaan sitä ajateltiin, että me johdettiin vain niin kuin suoritusta, mutta nykyään me johdetaan kokonaisvaltaisesti myös ihmistä ja silloin niin kuin merkitys kaikkeen. Nyt kun me katsotaan niin kuin johtamista niin kuin
kaiken kaikkiaan, niin siinä on tapahtunut aika isoja muutoksia. Että se on niin kuin muuttunut ja varsinkin tässä ihan viime vuosina. Niin miten te näette, että miten se johtaminen ja nämä johtamisessa tapahtuneet muutokset, niin minkälainen niin kuin vaikutus niillä on ollut tähän hyvinvoinnin näkökulmaan? Kyllä mä ainakin näkisin, että niinku positiivisempaan suuntaan on menty ja parempaan suuntaan, että niinku, ehkä huomioidaan se niinku oma hyvinvointikin, niinku, että johtaja tai esihenkilö itsekin miettii, että miten mä voin ja miten mä jaksan, ja siitäkin niinku uskalletaan puhua. Kyllä. Niin ehkä tätä voi lähestyä, niin kuin, että on sisäisiä tekijöitä, jotka on vaikuttanut johtamisen muutokseen ja vähän niin kuin, että yksilöt odottaa entistä enemmän, että heidät huomioidaan, mikä on minusta ihan ymmärrettävää, koska me ollaan erilaisia ja nyt on tullut tämmöinen muotisana kuin psykologinen turvallisuus, joka on siinä mielessä tärkeää, että me saamme itsestämme parhaamme, kun me koemme. Me uskallamme ottaa riskejä ja oppia, kun meillä on niin kuin turvallinen olo. Eli se on yksi tekijä, että työyhteisöt ja yksilöt ja tiimit odottaa erilaista johtamista. Mutta sitten kun me mennään organisaation ulkopuolelle, oli se yritys tai julkinen, niin sieltä tulee paljon erilaisia muutoksia. Teknologia tulee, asiakkaat odottaa enemmän. Ja tavallaan tästä jännitteestä niin kuin johtamisen ja esihenkilötyön muutos on tullut. Ja kyllähän rehellisesti on sanottava, että se on vaativaa itsekin sitä harrastaneena, mutta juuri sen takia siihen pitää panostaa. Kyllä. Sitten vielä otan tähän niinku sen näkökulman, että eri organisaatioissa voi olla, että se johtaminen tai esihenkilötyö ei ole juuri kehittynyt ja joissain se on taas ottanut isoja harppauksia eteenpäin. No, mitä siinä voisi tehdä, jos nyt vaikka organisaatiossa on, osassa voi ajatella, että asiat on hyvin, mutta sitten on niitä organisaatioita, joissa asiat nyt silleen, että huomataan, että no voi, että no, tässä on todellinen tekemisen paikka. Niin mistä lähtee liikkeelle, että sitä johtamista saa kuntoon ja sillä sitten taas kun on merkitys työhyvinvointiin? Kyllä. No ensin pitää lähteä katsomaan, että mitkä ne juurisyyt on, että mitkä ne siellä niinku hankaa. Sitten se on yksittäisiä asioita, lähdetään niinku pala kerrallaan, mutta kyllä se sieltä ylätasosta lähtee se korjaaminen, että ei se niinku, että vaikka me kuinka sitä niinku tiimityötä siellä parannetaan ja saadaan niinku yksilöiden hyvinvointia, mutta jos se niinku ylätasolla ei toimi, niin ei se auta. Joo, ihan samaa mieltä, että kyllä tämä niin niistä se analyysi, juurisyyt on erittäin hyvä termi, että missä meidän pitää parantaa ja siinä mielessä, niin kuin, että palaute on oppimisen raaka-aine, että johdon pitää ensin ja hyvä johto niin kuin uskaltaa katsoa kipeitäkin tosiasioita, vaikka ne aina tunnu miellyttäviltä ja ne voi palata omaan toimintaan, mutta se on ainut kaiken viisauden alku on tosiasioiden tunnustaminen ja sitten lähdetään tekemään työtä se eteen ihan täysin samalla jäljellä. Me keskusteltiin tuossa vähän aikaisemmin ennen lähetystä niin siitäkin, että miten tärkeää on, että HR on johtoryhmässä mukana. Että niin sit sä saat sen niin kokonaiskuvan ja sä löydät ne juurisyyt. Niitä on tosi vaikea lähteä sieltä muuten etsimään. Kyllä, ja onko meilläkin tässä vuosien varrella nähnyt, että joskus 20 vuotta sitten oli vielä harvinaista tietyillä asiakkailla ja varsinkin isommissa pörssiyrityksissä, että HR oli aidosti siellä ja on ollut hieno nähdä tämä kehitys, mutta niin kuin sanottu, me ollaan matkalla, mutta vielä on paljon tekemistä, mutta oikeassa suunnassa ja ne organisaatiot, jotka on nähnyt, aika harvan on kuullut, joka on HR:n ottanut aidosti ytimeen, että ne olisi niin kuin halunnut pakittaa, että päinvastoin sitä on lisäresurssoitu. Ja yleensä niin sitä ihmisnäkökulman huomioimista ja hyvin sanot, että ihmistä ja ihmisiähän me lopulta johdetaan ja sen vivun kautta me päästään sitten niihin liiketoiminnallisaan tai organisaation julkisella puolella muihin tuloksiin. Eli tästä nyt niin kuin voisi vetää semmoisen johtopäätöksen, eli johtamisella, eli sitten niin kuin käytännön tasolla sillä esihenkilötyöllä on se suurin merkitys siihen organisaation työhyvinvointiin. Sanoitinko tätä oikein vai miten näette tämän? No kyllä näkisin Riinan kanssa, kun työskennellään samassa työpaikassa, niin varmaan tiedätkin, miten paljon on nyt satsattu siihen esihenkilötyöhön. Mä koen sen niin kuin tosi tärkeänä, että niin kuin ollaan siinä vuorovaikutuksessa ja jatkuvassa vuorovaikutuksessa esihenkilöiden kanssa. Jos viedään asioita eteenpäin, ne viedään niin kuin siinä yhdessä. Et vaikka tuodaan jotain asioita, niin sen jälkeen voidaan vielä niin kuin sitä keskustella ja viilata ja höylätä. Mutta että siellä ne niin kuin oikeasti niin kuin ne muutokset tehdään. Et jos esihenkilöt seisoo niiden muutosten takana, niin ollaan niin kuin hyvällä mallilla ja että niitä muutoksia viedään nimenomaan oikeaan suuntaan. Joo, kyllä
Samalla lailla, että lähtöpiste on aina, että esihenkilöt ja johto niin kuin omistaa tämän alueen. Mutta sitten kun organisaatiot kehittyy, ja meilläkin on tämmöisiä moderneja itseohjautuvia organisaatioita, joka ei sinänsä ole aina helppo harjoitus, mutta taas siellä on annettu ihmisille valtaa ja johtajuutta. Niin taas tilanteissa, niin mä sanoisin, että varmaan kaikissa tilanteissa me pyritään tavallaan sitä omaa vastuuta tai tukemaan ihmisten itsensä johtamista ja saamaan sieltä taas niin kuin hyviä käytäntöjä. Mutta samaa mieltä, että johdon kautta, mutta aina kun itse olen nähnyt hyviä johtajia aika paljon, ja jotenkin musta tuntuu, että he on aina pyrkinyt lisäämään sitä ihmisten itsensä johtamista ja tiimin valtaa. Ja sillä lailla, että se olisi niin kuin johtaja keskeistä, vaikka johtajalla on vastuu. Kyllä, juuri näin, että sitten ne asiat, mitä on käsitelty ja päätetään ja niin kuin lähdetään implementoimaan, että ne mennään sitten siinä yhdessä myös sen tiimin kanssa, että esihenkilö hoksaa sen, että ne pitää niin kuin myös avata sitten tiimitasolle ne asiat, mitä lähdetään työstämään, ettei ne tule semmoisena annettuna, että nyt me lähdetään näin. Kyllä, ja tässä ehkä tulee, kun ihmiset, mitä me on alettu ymmärtää, että ihminen on kokonaisvaltainen ja ihmiset on omanlaisia, ja että jos me saadaan olla omanlaisia ja miten tiimejä rakennetaan, niin kuin hyvin Mari sanoi, niin että kun me osallistetaan ihmiset oikealla tavalla ja löydetään se tanssiaskeleet, niin tavallaan me saadaan se, niin kuin ihmiset sitoutuu yleensä sellaiseen ja jopa omistaa, missä he on itse mukana. Ja siinä mielessä tavallaan semmoinen niin kuin yhteispeli on tässä se kuitenkin, millä yleensä ne parhaat tulokset tulee ja ne erilaisten yksilöiden ja tiimien tarpeet voidaan huomioida. Joku haluaa lisää vastuuta työhyvinvoinnissa, jolloin on taas liikaa työkurmaa. Ja meidän pitäisi koko ajan niin kuin olla siellä niin kuin ytimessä, että me tiedetään, mistä on kysymys kunkin yksilön kohdalla. Kyllä. Juuri se pulssi siitä, että esihenkilö tietää, että mikä on se työkuorma ja mikä on se työhyvinvointi tällä hetkellä. Että se on niinku semmoista niinku viikoittaistasolla käytävä keskusteluissa niinku esille tuleva tai tiimipalavereissa. Hyvin sanottu. Se on arjessa. Niin. Seuraavaksi jutellaankin tuossa vähän niin kuin yksilön näkökulmasta, mutta sitä ennen vielä vähän haluan penkasta tätä johtamis- ja esihenkilöpuolta siinä mielessä, että tuossa alussa sanoitkin siitä esihenkilön tai johtajan niin kuin omasta vastuusta pitää huolta itsestään, mutta miten se nyt kun käytännössä sitten onnistuu, että tässä kumminkin puhuttiin, että kuinka paljon se on muuttunut ja paljon niin kuin vaativampaa nykyään, niin se ei myöskään ole samalla tavalla niin kuin ehkä houkuttelevaa kuin aikaisemmin, jos mietitään, että aikaisemmin se tavallaan urapolku kulki aika luonnekkaasti silleen asiantuntijasta johtajaksi, mutta ei ehkä enää näin sitten. No ei välttämättä. Joo. Otan tähän yhden esimerkin, että jos esihenkilö tai johtaja lähettää sähköpostia sunnuntaina, niin se on jo mun mielestä aika vahva signaali siitä, että nyt ei ole työkuorma ihan hallussa tai johtajakaan ei ole ymmärtänyt, että missä se niin kuin oma raja välttämättä menee. Joo, satunnaisia niin kuin poikkeuksia voi olla, mutta jos se on niin kuin säännönmukaista, niin sitten voisi niin esihenkilö lähteä miettimään myös sitä omaa. Et se on ihan samalla lailla, se antaa sen esimerkin muille, että hei, että täällä tarvii tehdä sunnuntaisin töitä. Vaikka esihenkilö sanoisi, että hei, mä lähetän sulle sunnuntaina sähköpostia, älä välitä. Niin siltä sä mietit itse sitten tiimiläisenä esihenkilössä jaksamista, että hei, että taas on tehnyt sunnuntaina töitä. Kyllä joo, ja sitten tuli jatkona tuohon, että kysymykseen, miten esihenkilötyö on niin kuin muuttunut, että meillä on niin kuin oma tutkimusyhtiö ja itsekin liikkunut sadoissa organisaatioissa julkisella yksityisellä puolella, niin kyllä esihenkilön profiili on muuttunut. Et ennen se oli usein se paras asiantuntija, se oli niin kuin uraputki, pääset vähän parempaan palkkaan, mutta sitä alettiin oivaltamaan tietyissä paikoissa, että esihenkilö on niin kuin yksi asiantuntijatyön muoto, ja sulla pitää olla luontaisia kykyjä, sun pitää haluta sitä, ja usein niin kuin tunneälyä pitää olla, se on niin kuin perusedellytys siihen, että sä onnistut siinä. Niin minusta on hienoa ollut nähdä, että parhaille asiantuntijoille voidaan rakentaa omia urapolkuja, jossa heidän palkka tulee, mutta esihenkilötyö on, ja ainakin ne, jotka on tämä oivaltanut, mun mielestä ne saa parempia tuloksia. Se, niin kuin tietyt kipupisteet vähenee, mutta edelleen töitä on vielä tehtävänä. Ei olla maalissa, eikä varmaan koskaan ollakaan, kun muutosvauhti on niin kova. Se, että vaikka esihenkilötyöstä saisitkin X määrän rahaa lisää, niin moni miettii, että miten se vaikuttaa siihen mun omaan jaksamiseen, mun omaan työhyvinvointiin. Että haluanko mä niinku kuormittaa itseäni enemmän, että tämä tuo lisää tämmöistä ja tämmöistä ja tämmöistä. Mutta että miten se organisaatio sit tukee sitä esihenkilöä, siitähän se on niinku kiinni. Kuinka johto tukee, miten annetaan niinku aikaa siihen esihenkilötyölle ja paljonko sitä arvostetaan, että hei, että sun pitää suorittaa X määrä, sun pitää tuottaa näin paljon, mutta paljonko siitä lohkaistaan sille esihenkilötyölle. Todella tärkeä näkökulma, mitä me nähdään,
että just, että esimerkiksi jos on esihenkilö asiantuntija, niin se johtamistehtävä, esihenkilötehtävä on vähän niin kuin oman toimen ohella ja ei siihen oikein aikaa dedikoitu, koska asiantuntijatyövaateet vie sen ja juurikin näin. Ja tämä on muista siellä organisaation ja jopa johtoryhmän vastuulla ja puhutaan, että on ne rakenteet taustalla, mutta myös valinnat. Että me pysytään niin kuin tunnistamaan, minkälaiset on ne parhaat esihenkilötyypit aina, niin kuin, ja tämäkin muuttuu. Että aina meidän pitäisi katsoa enemmän sieltä edestäpäin sitä tarvetta kuin takapäin, koska siellä edessähän se totuus tietyllä tavalla on ja se pitää kohdata. Mutta tärkeitä juttuja ja myös esihenkilön oma jaksaminen, varmaan me kaikki ollaan tehty, juteltiin tuossa esihenkilötyötä, niin se on vaativaa. Ja sen takia aika vaikea itsekin huomaa, että jos on niin uupunut, ei voi jakaa ihmisille ja sellaista, mitä ei ole, niin minusta siinä on hyvä teema kaikille että myös panostaa esihenkilöiden jaksamiseen, jotta he voi, ja työhyvinvointiin, jotta he voi auttaa muita. Mä jatkan tuosta vähän vielä, mitä Pekka sanoi, että sit kun sä oot siinä asiantuntijaroolissa, sä näet, että miten siinä organisaatiossa siihen esihenkilötyöhön panostetaan, miten siihen annetaan aikaa, miten se esihenkilö voi, niin kyllä se vaikuttaa siihen sun oman asennoitumiseen, että haluanko mä jatkaa mun työuraani tänne suuntaan vai haluanko mä sen kenties jatkaa johonkin muuhun suuntaan. Ihan hyvä näkökulma tähän työhyvinvointiin ja aika iso rooli tällä esihenkilötyöllä ja ehkä itse tähän summaisin sen sillä tavalla, että esihenkilön tai johtajan pitää itsekin ajatella, että hänkin on niin kuin inhimillinen ihminen ja niin kuin antaa siinä mielessä armoa itselleen. Ajatellaan vaikka sitä, että millä fiiliksellä se esihenkilö on päivittäin, että niinku, et heijastaahan sekin sitä, että miten se esihenkilö voi. Joo. Mutta tuossa me raapastiin jo vähän niin kuin johtamisen näkökulmasta, Pekka toi esiin sitä, että kuinka paljon se yksilön niin kuin tavallaan vaikutus on nykyään siinä työhyvinvoinnissa, niin sitten jos me nyt mennään niin kuin vähän enemmän tähän yksilönäkökulmaan tässä työhyvinvoinnissa, niin ja jos yksilö miettii sitä omaa työhyvinvointia, niin miten te näette, että mistä se niin kuin yksilön työhyvinvointi koostuu? Aloittaa, kun oli viittaus sun sanomiseen. No niin, että kyllähän sillä pohjalla on ihan se semmoinen työkyky, eli jaksaminen ja ihan sellainen. Sitten tullaan varmaan seuraavalle tasolla on tämmöiset ammatilliset kyvykkyydet, kuinka mä pärjään. Ja kolmantena ehkä tulee sitten se niin kuin tiimi, työympäristö, missä niin kuin mennään. Et siinä on vähän erilaisia kehiä ja ehkä se suurin muutos, tietenkin työn luonne on muuttunut entistä enemmän kaikilla aloilla niin kuin suorittavasta asiantuntijatyöksi. Niin on tullut vielä tämä tämmöinen henkinen, psykologinen ja sosiaalinen jaksaminen. Ja siinä on niin kuin useita tasoja, jotka pitää huomioida ja silloin se on niin kuin aika kokonaisvaltaista. Ja toki silloin tulee se oma, että työajan ulkopuolella, että kuinka hyvin pitää itsestään huolta ja fyysisesti, henkisesti, totta kai mitkä on tausta-asiat. Ja sitten sen lisäksi tietenkin, että työnantajan ja lakisääteinen velvoite on pitää se niin kuin perusasiat kunnossa, mutta parhaat satsaa siihen vielä enemmän. Että me niin kuin autetaan, tehdään parhaamme, että me onnistutaan työssä ja siellä on se hyvinvointi pysyy tietyllä tasolla, jos tulee ongelmia, korjataan. Kyllä. Mä sanoisin, että justiin, että monesti ne työhyvinvointiin liittyvät asiat on sellaisia, niin kuin pidetään itsestään selvinä, että miksi tuolta nyt HR vaikka muistuttelee tällaisia, että kyllä mä nyt tiedän, että mun pitää nukkua hyvin, mun pitää syödä hyvin, mun pitää liikkua, mutta ei niitä niin välttämättä itsekään muista. Et joskus on sellaisia päiviä, että sä istut vaan läppärillä ja sitten, ai niin mä oon HR. Mä on noussut koko päivänä täältä suurin piirtein ylös. Että monesti se on vaan sitä, että ai niin joo, olisikin tosi hyvä, että mä nousen tässä nyt niin kuin ylös. Kyllä se on susta itsestä niin kuin kiinni, että miten sä satsaat, että jos sulla on pitkä palaveri, että nouseeko sä välillä vähän käpsöttelemään, venytteleksä, mitä sä teet. Tai kun sä lopetat työt, lopetatko sä ne ajoissa vai väsytätkö sä itse siinä työn tekemisen niin kuin parissa. Ja just ne pienet rakenteelliset asiat. Esimerkiksi meidän organisaatiossa voin sanoa, että se tulee jo aika automaattisesti, mutta se on hyvä sillä tavalla, että ne palaverit, jos on puoli tuntia, se on 25 minuuttia. Se on tunti, niin se on 50 minuuttia. Niin sitä ei tarvitse enää miettiä. Ja sitten niinku tulee se semmoinen, niinku, että ai niin, mulla on tässä mahdollisuus nyt nousta ja tehdä jotakin muuta. Ja tavallaan se, että päätetään ne myös silloin ja se liittyy siihen, että sitten että se, kuinka mä voin päivän aikana nyt sitten vähän ehkä palautua tässä 10 minuuttia ja seuraava. Että. Palaverikäytännöt on ihan mun lempiaihe. Kuuntelen teitä, niin kerro aikaisemmin, että tässä vuosien varrella on hioutunut tämä totuus on arjessa ja sitten toinen ehkä jatkona, että vähän niin kuin tässäkin, niin
että menestys lähtee ja onnistuminen erinomaisuudesta perusasioissa. Mutta se ei ole aina helppoa niin tehdä perusasioita hyvin, mutta niin se vaan on, että jos me niin kuin vaan tiedetään ja pidetään taukoja ja pidetään itsestämme huolta, autetaan kaveria, niin ihan siitä se vaan lähtee ja ei tarvitse sen kauemmaksi mennä. Kyllä. Se vie aika paljon aikaa sitten, että erinomaisuuteen näissä perusasioissa sitten päästään, että ne asiat muuttuu. Ja sitten se yrityskulttuuri siihen taustalla on aika semmoinen voimallinen, joka sitten vaikuttaa niihin, että myös haluat muuttaa. Se onkin se salaisuus. Kyllä. Mä menen vielä siihen, että miten organisaatiossa sallitaan taukojen pitäminen. Onko se ok, että sä pidät sen 5 minuuttia taukoa siinä, että sä pystyt palautumaan? Että sä oot vaikka suorittavassa työssä, niin sä teet fyysistä työtä, ja sä oot venyttelemässä siellä kepillä, niin katsooko muut silleen kierron, että jaha, toi ei suorita, vai katsooko, että no niin, nyt se jaksaa tehdä paremmin, kun se on nyt pari minuuttia tuossa venytellyt ja saanut vähän vastaliikettä siihen tekemiseen. Minusta olisi hyvä pointti. Tämä on sitä kulttuuria ja, ja miten me voitaisiin tätä tukea ja tavallaan, että tällaisista se lähtee ja että jos me ei tämmöistä tavallaan pystytä tukemaan tai sinne tulee vastavoimia, jotka sitä hidastaa, niin kyllä ne on jarruja. Ja taas sen takia perusasioiden kuntoon laittaminen ei ole aina helppoa, koska siellä on vastustavia voimia, mitä hyvin mainitsit. Mutta tämmöisiä hoksauksia aina välillä on saanut, meilläkin on käynyt sitten erilaisia luennoitsijoita täällä, niin hyvin on jäänyt tämmöinen esimerkiksi mieleen, että yksi henkilö meille sitten kertoi, että huippu-urheilijakaan ei tee sitä niin kuin huippusuoritusta 8 tuntia päivässä tai ei edes harjoittele 8 tuntia päivässä, vaan hän niin kuin pystyy siihen niin kuin 45 minuuttia, sitten täytyy ottaa breikki ja sitten taas niin kuin lähteä siihen tekemään. Mutta se niin kuin vaikuttaa silleen, että kun tavallaan pistää ne oikeaan mittakaavaan, niin alkaa niin kuin ymmärtää, että ai niin, näinhän se sujuu, että en mä 8 tuntia tauotta voi istua tässä näin. Kyllä se huomaa siinä omassakin jaksamisessa, että ootko tauottanut vai et. Joo, ja sitten ihan, niin kuin, mikä urheilupuolella tunnettiin, mutta muista jo työelämässäkin ainakin 20 vuotta tiedetty, että palautuminen. Palautuminen on niin kuin ihan kaikessa uni ja yleensäkin semmoinen vastavoima, että semmoinen ylisuorittaminen itse asiassa vetää sut aika lailla kohmeloon. Ja sitten toinen, mikä varmaan tekee tämän haasteelliseksi, on, että yksilöt on erilaisia ja yksilöillä on eri rytmit. Toki tässäkin mun mielestä moderni työ voi mahdollistaa, jos meidän kulttuuri sallii, että joku on aamuuninen ja joku näin, että yksilö yleensä pärjää parhaiten, kun hän saa, niin kuin, että hänen rytmi on jollain tavalla huomioitu ja niin kuin sitä mahdollistetaan enemmän kuin sillä, että kaikki ajetaan samaa formua. Tästä me päästäänkin tietyllä tapaa siihen niin kuin ajatukseen, että mikä on siinä, kun puhutaan yksilön näkökulmasta työhyvinvoinnista, niin mikä on se yksilön oma vastuu ja mikä on se työnantajan vastuu? Ne kulkee siinä päivän aikana oikeastaan limittäin, että mitä se organisaatio mahdollistaa, niin kyllähän sekin asettaa rajat sille, että mitä se pystyy ottamaan yksilö siitä omasta hyvinvoinnista vastuuta. Mutta sitten vaikka ne mahdollisuudet annetaan ja sä et hyödynnäkään niitä, niin mitä sitten? Niin. Se on hyvä kysymys. Niin. Kyllä hyvin samalla jäljellä, että niin kuin se ihan lakisääteinen velvollisuus, johdolla on niin kuin perusasiat kuntoon ja näin. Ja sitten parhaat työnantajat niin kuin pyrkii erilaisia yksilöllisiä tarpeita tai eri tiimien tarpeita huomioimaan, mutta siinä se varmaan tuleekin, että miten me päästään tuossa läpi. Ja sehän vaatii luottamusta ja se vaatii, niin kuin, että vaatii jotain niin kuin ekstraa, josta niin kuin yleensä se lisäarvot tavallaan niin kuin syntyy. Mutta kyllä taas, että tuohon panostamalla usein niin kuin vaan saa enemmän. Että se vaatii niin kuin elämässä aina, että kiireessä tehdä etupainotteisia panostuksiahan on niin kuin se salaisuus. Että kuka pystyy oikeisiin juurisyihin ja ratkaisuihin löytää ja saa sen tehtyä, niin se ei ole helppoa, mutta se on tärkeää. Sanoisin, että tässäkin menee se johdon ja esihenkilöiden esimerkki. Sitten se antaa niinku sen niinku kuvan, että näin on hyvä toimia. Toisto. Sitä mä niinku sanon, että vaikka sanotaankin, että miksi näistä aina puhutaan, mutta kun ne helposti unohtuu. Olen ihan täysin samaa mieltä, että ehkä jopa että rakenteet on taustalla, mutta ehkä se kulttuurillinen esimerkki on lopulta sitten se että jos se on siellä olemassa, niin silloin meillä on aika hyvät mahdollisuudet. Me oltiin eilen Palaverissa ja sitten työkaveri sanoi, että nyt on mennyt tämä aika, että nyt pitäisi
vähän taukovenytellä, että kehdotaanko me ollaan tässä akvaariossa ja kaikkia ihmisiä siinä ympärillä, että niin venyteltiin vaan. Se vaatisi välillä, että joku näyttää oikeasti esimerkkiä, että sä pistät tauko-ohjelmaan ja venyttelet, niin toiset katsoo, että okei, nyt on munkin aika tehdä. Kyllä. Sitä ihan yksinkertainen tiedät jossakin, että on tämmöiseen taukojumppaan niin kuin panostettu, niin kyllähän silloin on saatu niin kuin ihan taas panostulossuhde on niin kuin parempi kuin monessa muussa investoinnissa näin yksinkertaisella asialla ja juuri näin. Ja mä tässä mielessä niin kuin tietyllä tapaa myös haastan sitä niin kuin yksilöä. Mä näen, että yksilölläkin on iso vastuu siitä, kuinka hän voi niin kuin parantaa sitä omaa työhyvinvointiaan. Ja ihan tämmöisellä, että vaikka organisaatiossa ei oltaisi semmoisessa tasolla vielä, että kaikki on niin kuin ok, niin peilaan omaan kokemukseeni vuoteen 15-16 tai jotain tämmöistä. Ja itse vähän erityyppisissä, vähän ehkä HR-tehtävissä enemmän, niin silloin olin käynyt vastikään kuuntelemassa työhyvinvoinnin professori Maria-Liisa Mankaa, ja hän hoksautti mut tällä tavalla, että kuinka otan itse vastuuta siitä työn ilosta. Ja tämä liittyy siihen, että kun aamulla menet työpaikalle, niin muista aina, että tervehdit kaikkia, sanot huomenta. Ja organisaatiossa olin töissä, oli vähän erityyppinen, niin mä ajattelin, että onpa tosi hyvä. Että enpä nyt, että olen normaalisti sanonut, mutta nyt mä rupean sanoa kaikille huomenta. Ja se on tosi pieni, mutta tosi tärkeä asia. Et siinä mielessä mä näen, että vaikka ei ollakaan siellä niin kuin päämäärässä, niin jokainen voi niin kuin tavallaan tehdä niin pienillä päivittäisillä asioilla sille jotain positiivisia juttuja siihen. Mulla on tästä itsellä niin kuin käytännön esimerkki. Mä menin yhteen semmoiseen isompaan organisaatioon ja niin mä hoksasin, että siellä ei niin kuin sanottu heitä edes, kun käveltiin käytävällä, sitten se tuntenut. Niin. Sitten kun mä rupesin sanomaan, niin ei kuulunut ensin mitään. Meni hetken aikaa, niin sitten tuli heitä ja sitten rupesi jopa kattoon päälle. Sitten mä koin, että mä olen saavuttanut jotain todella merkittävää. Niin, tulee mieleen, että onko niin kuin sitkeys tavallaan monesti kanssa semmoinen, että pitää olla tietty, kun muutosta tehdään hyvienkin asioiden puolesta, niin pitää olla niin kuin aika sitkeä. Ja sitten tuohon peruskysymykseen yksilöstä, niin kyllä mä uskon, että semmoinen, kun ihmiskäsitys muuttuu ja taas ainakin tietyissä organisaatioissa nähdään, että johtajuus ei ole vain johtajilla, jolla on se pohjavastuu, vaan se on niin kuin jaettua johtajuutta ja odotetaan jo myös esimerkiksi tietynlaista sekä positiivista että palautetta tietyistä asioista, että voidaan kehittää. Niin mä uskon, että sitä kohti me mennään, että myös sen yksilön ja entistä enää niin kuin tiimin vastuulla on tiettyjä asioita. Ja miksi? Koska he tietää parhaiten sen oman tilanteensa, kun heille annetaan vaan apua. Niin. Joo. Se liippaakin sitten seuraava asia tuo tiiminäkökulma, mutta vielä yksi kysymys tähän liittyen. Nykyään puhutaan paljon työntekijäkokemuksesta, niin mikä sen suhde on? Miten te niin kuin määrittelette sen niin kuin aseman tässä työhyvinvoinnissa? No silloin aika merkittäväkin vaikutus, jos ajatellaan tätä, että sanotaanko aamulla hei ja millä fiiliksellä itse meet työpaikalle tai millä fiiliksellä sut otetaan siellä työpaikalla vastaan. Ja ne puitteet, mitä siellä tarjotaan, niin kyllä ne kaikki vaikuttaa. Joo, ja miten tämä on suunnilleen mennyt, ennen puhuttiin työkyvystä, nyt sitten tuli työhyvinvointi, nyt on työntekijäkokemus. Että nämä on vähän niin kuin aina vähän kokonaisvaltaisemmaksi muuttua. Että työntekijäkokemuksessa työhyvinvointi on edelleen ytimessä, mutta sinne tulee kaikkea palkitsemista ja työnantajan brändiä. Että se vielä laajenee ehkä siitä, mutta se ydin, että vaikea on ehkä hyvä henkilöstö- tai työntekijäkokemusta tuottaa, jos työhyvinvointi ei ole kunnossa. Että niin päin se voi miettiä, mutta se on vielä vähän ehkä enemmän. Joo, kyllä. Vielä kokonaisvaltaisempaa. Kyllä, mutta yksilö on tosiaan niin kuin nykyään suurimmaksi osaksi osa jotain tiimiä siellä työpaikalla. Niin miten se yksilö kytkeytyy sinne tiimiin ja mikä niin kuin vaikutus sillä tiimillä sitten taas on siihen kokonaisvaltaiseen työhyvinvointiin? Kyllä sillä on aika isokin merkitys, että kun kuitenkin niin kuin päivittäin varmasti tehdään, riippuu tietysti tiimistä, mutta joskus tiimi on pari ja joskus se on vähän isompi porukka, mutta että kyllä ne niin kuin sitten hioutuu niin kuin ajan myötä yhteen tai sitten ei hioudu. Et jos ei hioudu, niin sitten sillä asialle pitää tehdä jotain, että kyllä se vaikutus on aika suuri siihen työhyvinvointiin, sanoisin minä. Joo, ja tuossa taisi jossain meidän taustakeskustelussa mainita, että se tietysti paljon nähdään jo se arjessa se muutos, mutta myös tutkimusdata näyttää sen, että kun ennen ihmiset esimerkiksi lähti pois tai tietyt jutut oli niin kuin hyvin esihenkilöä riippuvaisia, että esihenkilösuhde ei toimi, niin se ei ole vielä ihan niin kuin täysin selkeä, mutta alkaa näkyä, että osalla se tiimi onkin se, mihin he identifioituu voimakkaammin ja tekee päätöksiä ja esimerkiksi se että jääkö he työpaikkaan tai ei, että vähän niin
niin molemmat tässäkin, että ei riitä, että esihenkilötyö on kunnossa, vaan ja tiimissähän taas se tavallaan se arki tehdään, että sen takia se on aika tärkeä yksikkö ja se rakentaminen, että siellä on sekä paljon mahdollisuuksia että uhkia, ja vanha sanonta, että nobody is perfect, but the team can be, että tiimi voi nimenomaan sitä erilaisuutta yhdistää suhteessa aina siihen tavoitteeseen ja tehtävään. Kyllä. Esihenkilökin on tai ei ole osa sitä tiimiä. Et kyllähän sekin niinku riippuu siitä, että miten esihenkilö itse asennoituu ja miten tiimi asennoituu. Et voi olla se asetelma, että tuolla on esihenkilö, tästä on tämä meidän tiimi. Tai sitten esihenkilö ajattelee, että mä oon täällä ja tuolla on toi mun tiimi. Riippuu täysin siitä. On hyvä näkökulma. Siinä tavallaan usein hyvät esihenkilöt osaa liikkua, niin kuin, että välillä he menee tiimin sisään, välillä he on rajapinnalla ja taas välillä he on, niin kuin, että he niin kuin, osaa tavallaan niin kuin sitä rooliaan muuttaa. Ja niin kuin sanoin, että aina itse olen nähnyt ja uskon siihen, että parhaat esihenkilöt niin kuin kasvattaa koko ajan sen tiimin itsenäisyyttä. Ja sitten tulee tarvittaessa mukaan, mutta ei tavallaan ainakaan, niin kuin itsekin mä aina olen pelännyt, että tuleeko musta jarruja. Ikävä kyllä aina välillä on huomannut, että katsonut peiliä ja todennut, että ehkä tässä jotain muutoksia pitäisi tehdä. Niin, kyllä. Niin. Ja sitten niin kuin uuden henkilön mukaan ottaminen tiimiin, niin sekin niin kuin vaihtelee, että miten sä koet, että onko sut otettu sinne mukaan porukkaan vai jääkö sä sinne ulkopuolelle. Kyllä. Kuinka paljon esihenkilö pystyy siihen vaikuttamaan, että pääseksä sinne tiimiin mukaan. Kyllä, ja tiimi rakentuu, mikä me unohdetaan, että aina kun yksikin jäsen vaihtuu, se alkaa uudelleen. Ja dynamiikka tulee ne tiimin niin kuin normaalivaiheet, että se käynnistyy, ja sitten tiimissähän on aina tärkeänä se ristiriitavaihe, ja sitten tavallaan se ratkaisuvaihe, ja sitten vasta päästään siihen. Tämä on semmoinen, itse huomannut, kun me aikanaan tehtiin tosi paljon, oli se tiimien eka vaihe silloin 90-luvulla, ja se oli tosi mahtavaa nähdä niitä. Silloin jo niin kuin näki arjessa, kuinka se ihmisten voima niin kuin synnytti asioita. Nyt maailma on muuttunut, ja tiimit on ehkä enemmän moniammatillisia ja näin, mutta silti musta tuntuu, että siellä tiimiajattelun kehittämisessä, joka tietenkin kuuluu myös esihenkilöille, niin siellä on paljon mahdollisuuksia työhyvinvoinnin ja tuloksen tai tuottavuuden suhteen. No tästä olisi just nyt nimittäin kiinnostunut, että miten se niin kuin tiimi rakentuu ja miten pystyy niin kuin rakentamaan semmoisen hyvinvoivan tiimin. Tuleeko se tiimi annettuna vai saako sen itse rakentaa? Niin. Se on ehkä niin kuin, aika oleellinen kysymys, mutta sanotaan nyt vaikka, jos se esimerkkinä tälle, että omasta arjesta sille, että usein se niin kuin, tiimi rakentuu sen tietyn tyyppisen ammatillisen osaamisen ympärille, että ihmisillä on samantyyppinen ammatillinen osaaminen. Silloinhan niitä henkilöitä, että niin ne eivät valitse toisiaan, vaan se niin kuin tulee sen kautta. Niin miten tämmöisessä nyt niin kuin onnistumisen mahdollisuudet voitaisiin esimerkiksi luoda? Niin, että jos tilanne on se, että esihenkilö ei voi valita, että tiimi on tässä, niin silloin mitä ainakin me ollaan oltu mukana, että lähdetään niin kuin roolittaa. Että lähdetään vähän käydään tietynlaisia tämmöisiä, että minkälainen kukin on, ja lähdetään vähän jo siellä roolittaa sen oman vahvuuden mukaan. Että me voidaan jo niin kuin annetussa tiimissä tehdä sitä. No ihannetilanne tietenkin on se, että me päästään rakentamaan niitä, ja mä uskon, että vähän niin kuin jääkiekossa Jukka Jalonen on aina kertonut, että kuinka roolitetaan niin jokainen joukko. Se on tosi, että siellä on vähän niin kuin kompetenssi, mutta myös se henkinen puoli. Mä uskon, että työelämässä sama, että mikä on se ammatillinen puoli ja taas rakentaa niin kuin se kokonaisuus, että siellä on mahdollisuuksia. Ja kolmantena vielä nostan semmoisen, mitä me on onnistuneesti monen asiakkaan kanssa käytetty, mutta vielä en näe paljon, että tehdään tämmöisiä, puhutaan vähän niin kuin Tiger Team tai tämmöisiä erikoistiimiä, että moniammatillinen tiimi, joka rupeaa ratkaisemaankin just vaikka niitä työhyvinvoinnin tai juurisyitä ja heille annetaan resursseja. Niin, että semmoisilla muista on saatu myös erinomaisia tuloksia. Miksi? Siksi, että se porukka itse tekee. He tuntee porukan, että konsultit ei tee eikä vaan esihenkilöt, vaan valtuutetaan ja tuetaan tämmöistä sisältäpäin tulevaa muutosta. Niin siinä on minusta yksi myös semmoinen mahdollisuus. Silloin on eri ammatillista osaamista edustavia henkilöitä, joilla on niin erilaisia näkökulmia. Ja tuntee sen kulttuurin, että se tulee niin kuin sisältäpäin, koska aika usein niin kuin ulkoapäin tuotu muutos niin kuin ei toimi, vaan sitä voi auttaa ulkoapäin, mutta tavallaan se kestävyys tulee sieltä, että sitä autetaan tavallaan sieltä sisältäpäin rakentumaan. Tätä mä oon muuten miettinyt, mihin sä sanoit tuosta roolittamisesta, koska mä välillä kysyn henkilöltä, että hei, että mikä sun
rooli siinä tiimissä on, niin saattaa lyödä ihan tyhjää, että ei tule nimenomaan, niin sitten on niinku jäänytkin miettimään, että pitäisikö näitäkin käydä läpi, että hei, että tämmöisiä rooleja sieltä löytyy, vaikka ei niitä välttämättä tunnisteta. Kyllä, ihan samaa mieltä. Puhutaan, että autetaan ihmistä tunteen itseään, että käydään tietyt näitä erilaisia välineitä, mieluummin toki semmoisia, jotka on niinku valideja työkaluja, mutta yleensä ihmiset on aina, että hei, aina mä oon tämmöinen, ja kun ihmiset, ai niin joo, näin, niin se on jotenkin niinku, siinäkin aika pienellä panos-tulossuhteella usein saadaan sitä työhyvinvointia, että ihmiset ymmärtää paremmin itseään ja muita. Niin, ja ne suhteet niin kuin toisiin tiimiläisiin, niin nekin on tärkeitä ymmärtää. Kyllä. Tai vaikka lähdetään ihan toimenkuvista, että tiedetään, mitä toiset tekee siinä tiimissä. Kyllä, just juuri näin. On pakko nyt tässä ottaa referenssi meidän konsernin kesäpäivää viime viikolla, kun meillä oli siellä puhumassa Mato Valtonen. Ja musta hän sanottiin aika hienosti tavallaan tätä tiimiä ja ehkä näitä roolejakin, niin hän tietysti otti siihen niin kuin taustaksi bändin. Ja siinä tavallaan, että kuinka jokaisella bändin jäsenellä, kun tekee eri asiaa, mutta kuinka tärkeä niin kuin heillä on niin kuin se oma roolinsa, että jos yksi puuttuu, niin sitten se ei toimi. Niin musta se oli niin kuin hienoa, että sinne tarvitaan se basisti, sinne tarvitaan se rumpali, sinne tarvitaan solisti, mutta sitten tarvitaan tietyn tyyppinen niin kuin yhteistyö ja harmonia näiden välillä. Ja välillähän se sakkaa, mutta näihin niin kuin pitää sitten puuttua. Ja itse asiassa tähän liittyen, tuossa alussa vähän sitä liipasitkin, Mari, että aina se ei välttämättä toimi, se ryhmädynamiikka tai tiimi, niin mitä tehdä sille sitten? Silloin pitää lähteä niinku taas ne juurisyyt niinku sieltä pemistämään, että monesti se voi olla niinku pienistäkin asioista kiinni, että jos ei kumpikaan, vaikka osapuoli, jos siinä on kahden niinku välillä jotain häikkää, niin jos ei kumpikaan jousta, monestihan se on siitä joustamisestakin kiinni. Tai sitten siinä voi olla, että on just vaikka valtasuhteet muuttunut, jos siinä on porukkaa vaihtunut tai muuta, niin ehkä toi roolittaminen voisi olla siihen hyvä ratkaisu siihenkin kohtaan. Kyllä, ja tietysti kun me tavallaan tehdään, tai sillä lailla näkee just, että ihan samaa mieltä, että se juurisyy, että pitää vähän jututtaa ja vähän kartoittaa, mistä tämä johtuu. Ja yleisemmin, että tilanteet, että voi olla just tämmöinen, että ihan perusroolitus, että käymällä läpi vaan nämä asiat ja tälleen, niin se alkaa korjautua. No sitten hyvin yleinen tilanne on se, että jostain syystä kahden ihmisen henkilökemiat ei toimi ja tietyn kätilöinnin jälkeenkään se ei toimi, niin kyllä meillä on ainakin huomattu, että sitten etsitään, ei kannata jatkaa, koska se koko sen tiimin tavallaan pilaa. Että pitää vähän niin kuin eri tilanteissa löytää se, että onko tämä tässä ratkaistava vai vaatiiko tämä niin kuin toimenpiteitä, mutta niin kuin on todettu, että ihmiset on hirmuehvyjä aistimaan tunteita suuri osa, että jos siellä on kitkaa, niin se kaikki aistii sen. Se vaikuttaa siis kaikkien hyvinvointiin. Kyllä. Vai mitä mieltä? Juuri Messi sanoi, että kyllä se dynamiikka vaikuttaa siihen hyvinvointiin, että vaikka että siellä tiimin sisällä voi olla niin kuin ihan niinkin pahan tilanne, että on kriisi ja sitä ajatellaan, että me selvitetään nyt näiden kahden välejä tässä, niin kyllä ne muutkin tiimiläiset siitä kärsii. Ja nekin pitäisi ottaa tavallaan siihen selvittelyyn tietyllä tasolla ainakin mukaan kertoa, että missä mennään ja mitä toimenpiteitä ollaan tekemässä. Saadaanko jotain korjattua vai pitääkö just tehdä jotain vaihtoa? Mielestäni just noin, että se on systeemi. Ja tietysti vielä modernissa organisaatiossa tiimillä on aina joku sisäinen tai ulkoinen asiakas, niin aika äkkiä se vaikutusketju laajenee. Ja mä oon käyttänyt joskus vertausta, että kun sun auton oikea rengas alkaa tärisemään ja värisemään, niin paraneeko se ajamalla? Niin. Vai pitäisikö mennä korjaamolle? Niin töissäkin yleensä, ja jos itse katson taaksepäin omaa esihenkilöroolia, niin aikaisemmin olisi pitänyt puuttua ja sitä on yrittänyt oppia, että pitää olla rohkea ja uskaltaa vaan mennä. Sitä harvemmin on haittaa, kun se tekee vaan asiallisesti. Siinä onkin puheeksi ottaminen, kuinka vaikeaa se joillekin onkin. Kyllä, joo, ja välillä meille esihenkilöille. On. Mutta siinä taas päästään siihen johtamiseen, esihenkilötyöhön ja myöskin tavallaan näihin tietyn tyyppisiin pehmeisiin arvoihin, että kerroit, että aistivat ihmiset, että ihmisellä on kumminkin että se oma tunneälypuoli, että se, jos sitä ei ole kauhean vahvana, niin ja yksilönä on hyvä, että olet semmoinen kuin olet, mutta just jotain tunneälyn puolta, jos et ole vahvasti semmoinen henkilö, niin se kannattaa hieman harjoittaa varmasti, niin pärjää paremmin itsensä kanssa ja sen tiimin kanssa. Kyllä. Niinpä. Ja siinäkin, että rohkeasti muut uskaltaa sanoa, että miltä tuntuu ja miten mä haluaisin, että sä toimisit vaikka eri lailla. Oli se esihenkilö tai kollega, tiimiläinen tai näin. Niin.
Jokuhan liikkeessä sanonutkin, että käyttöohjeet, miten mua johdetaan. Niin, niin. Ja se ensimmäisen kerran kuulin, niin oli vähän niin kuin sillä en tiennyt, mutta minusta se on niin kuin tavallaan, siitähän se on kyse, ja mäkin jopa meillä aina välillä kysyn, miten sä toivoisit, että ihmiset aika hyvin niin kuin itse asiassa osaa kertoa, että tätä lisää, tätä vähemmän, Niin. ja tätä ei ollenkaan. Niin. Omien tiimiläisten tunteminen, että se on niinku oikeasti tosi tärkeää, mutta toi on niinku hyvä pointti. Niin, ja uskaltaa niinku, vähän vaikka huumorillakin ensin vähän kysellä, niin se usein niinku, ja varmaan se tietynlainen rohkeus niinku mennä sinne että ne tunteet varmaan vaatii tiettyä rohkeutta, että me ei pelätä niitä. Että tämmöinen vanha totuus, että puhuminen auttaa aina. Niin, kanssa näin. Mutta sitten on pakko vielä raapasta niin viimeisenä aihealueena tätä hybridityötä, koska se on kumminkin niin voimakkaasti ollut läsnä tässä viime vuosina. Se muutos on ollut mun mielestä tosi suuri siihen, että mietit aikaa 2019 ja 2023. Me ollaan ihan erilaisessa työelämässä. Silloin me oltiin käytännössä kaikki melkein toimistoilla. Etätyö oli sellainen kiva sana, että joo, on mulla mahdollisuus olla etänä, mutta kuinka moni sitten oikeasti oli? Ehkä vähemmän. Mutta nyt se on mennyt ihan päälailleen. Se niin kuin pidetään semmoisena niin kuin itseisarvona, että suurimmaksi osaksi me ollaan etäillään siellä. Mutta se tuo aika suuria haasteita tähän työhyvinvointiin, tiimiytymiseen, johtamiseen, ihan kaikkeen. Niin miten te näette, että niin kuin, mä haluaisin pelata niin kuin sekä tavallaan mitä ollaan opittu ja missä ollaan onnistuttu, mutta missä te näette, että meillä on haasteita? Jos mennään ensin niitä onnistumisia vaikka tässä näin, että mitä hyvää tässä on ollut ja mitä me ollaan opittu? Ehkä mä näen niinku suurimpana tässä sen luottamuksen, että niinku silloin, mä oon itse aloittanut etätöistä 2006 osittain, niin se oli mulle niinku arkipäivää. Sitten mä menin organisaatioon, missä se oli niinku täys no. Ja sitten ihmettelin, että mistä tämä niinku johtuu, niin yksi ihminen on tyyliin mokannut ja kaikki kärsii. Niinku, niin, kyllä mun mielestä se on niinku se luottamuksen osoitus ihan oikeasti, että jos sä sen sitten niinku tuhoat sen luottamuksen, niin ei siitä pitäisi koko organisaatio kärsiä. Mutta että jotenkin niitä onnistumisia, niin kyllä mä näen, että niin kuin meilläkin, kun paljon mitataan ja tehdään tutkimuksia, niin suurin osa sanoo, että on mahtavaa, kun saa olla etätöissä. Että se on niin kuin ihan yksittäinen henkilö, joka sanoo, että ei. Että kyllä siinä on niin paljon niitä plussia. Joo. Kyllä jatkan tuosta samaa mieltä, että kun on puhuttu, että yksilö voi suunnitella omaa työpäivää tai kuinka paljon sä haluat ruuhka-aikaa, että kaikki töröttää tuossa autossa aina 1,5 tuntia täällä pääkaupunkiseudulla suuntaansa. Niin, tai sitten, että voiko joskus lähteä perjantaina jo vähän mökin nokkaa, että hoitaa aamulla siinä palaveria juttuja, niin onhan nämä niin kuin mielettömiä mahdollisuuksia. Ja kyllä tuo luottamus on siinä ja tietynlainen läpinäkyvyys, että ehkä enemmän kuin jotain työaikaa, niin että seurataan sitten, että ne niin kuin tavallaan syntyy ne tuotokset ja vaikutukset, joita halutaan tehdä ja näin. Mutta ne haasteet varmaan, jos siitä jatkan nyt saman tien, niin kyllä ne varmaan just, että me vasta opiskellaan tätä, että se korona kun tuli pakotettuna ja se oli täydellinen etämoodi, niin se oli vielä itse asiassa aika selkeää, mutta mekin on niin kuin huomattu nyt, että se, että joku on vaikka etänä ja muut on paikalla, niin se on aika vaikea yhtälö. Ja varmaan toinen on sellainen luova työ, että kun me ratkaistaan tuota ongelmanratkaisua tosi tiivistä tai innovoidaan jotain niin kuin tiimissä tai tiimien välillä, niin kyllä se on aika vaikeaa niin kuin ainakin toistaiseksi vielä niin kuin virtuaalisesti, että meidän pitäisi niin kuin löytää semmoinen koordinointimekanismi, että milloin on ihan hyvä olla etänä, milloin se hybridi toimii, että osaan etänä ja milloin se pitää olla läsnä. Ja just juttelin muutaman asiakkaan kanssa ja kaikki totesi, että jokaisen pitää löytää tähän oma ratkaisu. Tähän ei ole patenttiratkaisu, koska toiminnot on erilaisia ja tilanteet on, kypsyystasot on erilaisia. Kyllä. Enkä mä näe hyvänä sitä, että oltaisiin koko ajan niin kuin etänä. Että se vaatii oikeasti semmoisen, että sä näet ihmisiä, niin sä saat sitä energiaa ja saat boostia niin kuin siihen sun tekemiseen ja oikeasti niitä ideoitakin. Kyllä. Se ei ole sama, että laitetaan tuolla Teamsista postit-lappuja. Kirjoitetaan ideoita. Joo, siis tämmöinen kehittäminen ja siitä löytyy ihan, että mikä on heikentynyt, on tämmöinen vaativa ongelmanratkaisu tai kehitysinnovointi, niin se on niin kuin heikentynyt etämoodin aikana ja juurikin noin. Ja sitten toisaalta myös tämä ihmisläheisyys, että kun me kaikki varmaan halutaan pitää työntekijöitä itsellämme ja käydään kovaa kilpailua, niin siitäkin me tiedetään, että kun ihminen toimii vain etänä, niin se on helpompi
sillä ei ole kiinnepisteitä, ei tiimiä eikä esihenkilöä. Se on aika tärkeää niin kuin rakentaa ja sen tiedän että monessa paikassa me ollaan vähän itsekin työtilaa, niin kuin tiedän teilläkin, pitää olla, että panostaa siihen, että on vähän sellaista viihtyisyyttä ja lounge-tyyppistä juttua. Että kyllä tämä varmaan työympäristölle on uudenlainen haaste niin siellä työpaikalla, mutta myös kotona. Että pystyykö työnantaja tukemaan sitä työhyvinvointia siinä kotiympäristössä? Niin. Kyllä. Ja se on vähän, että miten sä saat sen tyytyväisen ihmisen sitoutuneeksi henkilöksi. Tästähän meillä oli aikaisemmin puhetta ja musta se oli niin kuin aika oivallinen asia, miten sä avasit tätä just nimenomaan. Mä voisin kertoa niin kuin tarinaa, että meillä oli joitain vuosia sitten oli semmoinen hyvin kansainvälisissä firmoissa marinoitunut kaveri ja me oltiin ihan onnessamme, että semmoinen saatiin ja hän oli ollut Nokialla ja Ericssonilla ja Microsoftilla ja siellä oli monia muitakin. Ja sitten vaan jossain vaiheessa tuli juttua, kun siinä tutustuttiin, että mikä muuten olet ollut huippufirmoissa, että mikä on ollut paras firma. Sitten se mietti vähän aikaa ja sanoi, että tämä on vähän yllättävä vastaus, mutta täytyy sanoa, että hänelle se oli Microsoft. Niin kaikki oli okei, no minkä takia? No hän kertoi, että siellä oli sekä niin kuin työhyvinvointi oli niin tappiinsa viety, että kaikki oli, mutta samaan aikaan oli niin kuin tämmöinen niin kuin suorituksen tai onnistumisen johtaminen. Ja hän oivalsi siitä, että hän on ollut työpaikoissa, jossa oli todella kova suorituksen johtaminen, mutta työhyvinvointi näin. Ja taas toisinpäin. Ja silloin me oltiin just, tästä on jonkun verran aikaa, ollut 10 vuotta, me tuotiin silloin tämä Kenexa, joka on SHL:llä yksi maailman johtavia tämmöisiä tämän alueen niin kuin, tutkimusfirmoja, niin he yksinkertaisesti totesivat tämän saman asian, että tyytyväisyys on aina parempi kuin tyytymättömyys. Tyytymättömyys on huonoa monessakin mielessä, mutta se ei ole tyytyväinen ihminen ei vielä välttämättä ole niin kuin suorittava tai että hän jäisi firmaan, vaan sitten tulee 2 tasoa vielä, että on sitoutunut, joka tarkoittaa, että olen vaikka tiimissä ja esihenkilön kanssa yhteisiin tavoitteisiin sitoutunut, sulla on selkeästi jo jotain ja kaikkein korkein taso omistautunut ja se ero, että sitoutunut on vielä vähän velvollisuudesta ja omistautunut on jo omista motiiveista. Ja minusta se on niin kuin, jos me pystytään työhyvinvointia viemään tänne sitoutunut ja omistautunut tasolle, niin kaikki voittaa. Henkilö, työyhteisö ja myös pysyvyys ja jatkuvuus. Juuri näin. Se onkin sitten oma tarina, se on oma webinaariaihe. Joo, ja vielä niin hybridityössä ehkä semmoinen, että etänä on hankala niitä samantyyppisiä asioita tehdä kuin olisit läsnä. Siitä puuttuu sitten se, että ai niin, hei, mulla oli yksi juttu ja sä rupeat kertomaan jollekin ihmiselle, niin se tiedon jakaminen ja viestintä, kyllähän se on aika paljon monimutkaisempaa, kun teet hybridinä sitä, että jotkut on henkilöt siinä paikalla, niin se on ihan erilainen vaste kuin se, että sä laitat viestin, niin siinä on aina se 50% mahdollisuus vähintäänkin, että henkilö tulkitsee sen eri tavalla. Joo. Viestintä on ainakin vähintäänkin erilaista. Niin, että se tuo niinku työhyvinvointin näkökulmasta myös niinku, vähän niinku erilaisia haasteita. Niin. Mutta me ollaan nyt jo niin loppupuolella tässä näin, että haluaisin kysellä teiltä, että me ollaan nyt niinku juteltu työhyvinvoinnista niin kuin johtamisen, yksilön, tiimin näkökulmista. Ja keskustelu on ollut kaikenlaista, mutta jos te jotenkin summaisitte tätä ja kuulijoille tuolla, niin minkä viestin niin yksittäisen asian haluaisitte, että he muistaisivat nyt tästä keskustelusta? Teille semmoinen tärkeä asia työhyvinvointiin liittyen. Mun mielestä tuosta on nytkin kiteytetty niin kuin ne osa-alueet, mitkä vaikuttaa ja kyllä mä niin kuin haastan sitä johtoa niin kuin pitämään sitä työhyvinvointia niin kuin tärkeällä sijalla ja osallistamaan niin HR kuin esihenkilöitäkin siihen työhyvinvoinnin kehittämiseen. Mutta sitten vielä se yksilö oma niin kuin näkökulma. Kyllä mä sanoin, että se on melkein puolet siitä, että miten sä niin kuin itse sitä niin kuin omaa jaksamista tuet sen työpäivän aikana, mutta myös ne sun elintavat sen työpäivän ulkopuolella. Jos sä tissuttelet vaikka iltaisin tai mitä, niin ei se sun työkyky ole niin hyvä aamulla ihan varmastikaan. Tai jos et sä liikut tai muuta, niin kyllä ne asiat vaan vaikuttaa paljon. Joo, hyvin samalla jäljellä. Ehkä toisinpäin voisi sanoa, että työhyvinvointi on meidän kaikkien vastuulla, mutta johto vaalii ja johtaa ja resurssoi sitä, että mahdollistaa sen toteutumista, niin juurikin näin. Sitten me olemme päässeet osion kysymyksiä chatista. Niin tänne on tullut jokunen kysymys, niin kerätään näitä vielä katsomaan hieman läpi. Täällä olisi ensimmäinen kysymys tämmöinen kuin, että miten muuttaa syvälle juurtunutta kulttuuria? Aika kova kysymys.
tyhjentävästi ei varmaan Niin. pysty vastaamaan, mutta joku vinkki, jos olisi antaa, niin mistä pääsee alkuun, niin ehkä se riittää tässä kohtaa. Mä voin niin kuin sanoa käytännön tasolta, että kyllä se on niistä pienistä palasista. Kyllä mä sanon, että se on siitä niin kuin toisten kohtelusta ja kohtaamisesta ja siitä niin kuin fiiliksestä, millä sille työpaikalle tullaan. Se on jo niin kuin ihan hyvä lähtökohta miettiä. Kyllä ihan sama totuus on arjessa ja sieltä arjen niin kuin vuorovaikutus ja käytänteistä ja toki sitten ehkä niin kuin tavallaan se, missä se sysäys tulee, niin pitäisi niin kuin saada niissä avainhenkilöissä tavallaan se miksi, että miksi meidän pitää muuttaa kulttuuria ja ehkä joillekin ihmisille se pitää niin kuin sieltä se juurisyy kaivaa esiin, mutta aina se palaa siihen arjen juttuihin ja niiden edistämiseen. Ja siihen haluun muuttaa sitä kulttuuria. Eihän mikään muutu, jos ei sille anneta mahdollisuutta. Tästä on 2 sanontaa, että toinen on se, että mikään ei muutu, jos kukaan ei suutu. Ja toinen on sitten se, että mikään ei muutu, jos mikään ei muutu. Aivan. näin. Hyvä. Sitten olisi tämmöinen, kun joustava työaika mahdollistaa työn tekemisen iltaisin ja viikonloppuisin, eli milloin itselle parhaiten sopii. Pitäisikö kaikki viestit ajastaa lähtemään normaalille työajalle, että ei aiheuta painetta muille? Mitäs tähän vastaisitte? Sellainen toimintohan siellä on kätevästi olemassa, Niin. mutta en mä nyt ehkä siitäkään, jos toiset tietää, että tämä on sun tapas työskennellä ja sä pysyt niin kuin siinä työajan puitteissa, niin eihän sillä ole merkitystä tavallaan, että koska sä työskentelet, jos se on sulle niin kuin itsellesi paras aika. Mutta että jos niin kuin tietää, että toinen on tehnyt jo sen 37,5 tai 40 tuntia viikossa ja sitten se jatkuu vielä viikonloppuna iltaisin, niin siinä kohdassa ehkä jättäisin sitten tekemättä. Ehkä tämä menee semmoisiin työyhteisökohtaisiin pelisääntöihin, että mikä on peruspelisäntö ja onko sitten, että jos joskus vaaditaan venymistä, miten se tehdään. Mutta kyllä mä itse huomannut just sen, että esimerkiksi aina käytän, että en laita vaan niin kuin hallitsemattomasti, jos itse joutuu tekemään. Että mietin aina ja että lähtökulma on aina se, että se on tietyllä ajalla ja sitten se on niin kuin erikseen sovitaan. Ja sovitaan, että yksilöt saa tehdä sen eri aikana, mutta tietyllä tavalla se ei voi olla niin kuin toiseen liittyvää, että pitäisi joku tehdä sitten. Että se pitäisi kommunikoida. Mä uskon, että tuossakin ihan pelisäännöt sopimalla. Vähän niin kuin te puhutte palavereista, jätetään, niin tuossa päästään niin kuin taas yksinkertaisilla asioilla valtavan pitkälle. Meillä on hyviä kokemuksia siitä. Ja siellä ylätasolla sitten Niin. kannattaa varmaan. Että Kyllä. Sopii ihan. Jos Kyllä. tiimin kesken niin kuin sovitaan, että siellä on yksi henkilö, joka haluaa näin toimia ja se on muille ok, niin, ja asiakkaat tulee palveltua tai tuotteet tulee Niin. valmiiksi Kyllä. ajoissa, niin mikä ettei. Just näin. Ja se voi olla mahdollisuus, Niin, lisäarvo silloin. niin, kyllä. Ja Hyvä esimerkki, että ei pidä kategorisoida. Niin. Tässäkin otetaan nyt sitten vähän huomioon tuommoisessa ratkaisussa sitä yksilöä, Niin, mutta on kyllä. pelisääntö. Kuulostaa ihan Yksilö, hyvältä. tiimi, vähän niin kuin Niin. kokonaisuus. Kaikki. Kyllä, Ja juuri mitä näin. Pekka sanoi siitä joustamisesta, että tosiaan välillä pitää ja joutuu joustaa ja sit sitäkin niin kuin yhdessä tiimissä sovitaan, ettei se ole aina yksi henkilö, joka joustaa. Kyllä, juurikin näin. Sitten täällä on tämmöinen kysymys, että miten strategiaan kirjattu työhyvinvointi saadaan jalkautettua onnistuneesti henkilöstölle? Tiukkoja kysymyksiä. Niin, Joo. se on se avoimuus ja sitten mä sanoisin, että se toistaminen, että jos se niinku siinä alkuvuodesta kerrotaan, että nämä on nyt niinku tämän vuoden tavoitteet ja tänne pitää päästä ja sitten siihen palataan loppuvuodesta, että no ei vissiin päästykään, niin jotain on mennyt pieleen. Joo, minusta tuo avoimuus on varmaan se lähtökulma, mutta ihan samalla lailla, miten niitä muitakin strategisia asioita siis silloin, kun onnistutaan, että asetetaan tavoitteet, on selkeä strategia, tämmöisiä toimenpiteitä, otetaan palautetta ja kehitetään sen pohjalta. Mutta just näin, että se, niin kuin kaikki tietää, että kaikki strategiassa voi olla kalvoja ja vitsejä, mutta silloin, kun sitä tehdään tosissaan ja siihen otetaan ihan samalla logiikalla kuin vaikka myynnin kasvattamista. Niin. Ja on sopivat mittarit Kyllä. ehkä tuohon näin. Ja Kyllä, sitten, mittarit ja palaute. ja sitten koko ajan niitä tavallaan seurataan ja käydään läpi henkilöiden kanssa. Että. Ja asioiden avaaminen, että ne ei jää semmoiseksi abstraktiksi, että ei edes ymmärretä välttämättä, että mitä tällä tarkoitetaan ja miksi tämä on niin kuin näin hienosti tänne niin kuin laitettu, vaan niin kuin pureskellaan ne niin kuin sopivaksi niin, että niistä saa kiinni. On, ja tuo avoimuus ehkä just, että ne mittarit auttaa avoimuudessa ja siinä ehkä ja sitkeys, mikä tässä on noussut esiin. Niin kyllähän tosiaan kulttuurimuutos, se vaatii, meillä on sanonta, että se vaatii ahdistumatonta sitkeyttä, mutta aika usein, onko tämä ahdistumatonta sitkeyttä vai sitkeää ahdistumista?
Sinnepä pohtimista. Paha tilanne. Täällä on vielä pari kommenttia ja ennen kuin kerkeen lukea, ennen kuin täytyy lopettaa, niin täällä toisessa kommentissa sanotaan, että monessa työssä esihenkilötyölle ei anneta aikaa. Niin. Ja tämä on niin kuin harmillinen asia, mutta mä toivon, että tätä moni kuulee nyt siellä, joka niin kuin pystyy asioihin vaikuttamaan niissä yrityksissä. Kyllä. Ja toinen täällä on tälle kommentti, että harva esimies saa itse valita tiiminsä, mutta johtamistaidot mitataankin parhaiten juuri niissä tilanteissa, kun tiimi on annettu. Niin tässä on aika mainio oivallus kyllä ollut henkilöllä, jonka on tuonut, että kiitos kommentista, hyvä oivallus. Mut tässä kohtaa, ennen kuin meillä rupeaa tässä aika loppumaan, tunti on mennyt aika nopeasti, meillä on ollut oikein mukavaa keskustelua. Kiitos paljon teille kummallekin asiantuntijanäkemyksistä aiheeseen ja kiitoksia kaikille teille henkilöille, jotka olette siellä ollut kuuntelemassa tätä webinaaria. Ja seuraava webinaari meillä sitten onkin syyskuussa ja jälleen jonkun ajankohtaisen aiheen parissa ollaan sitten kesän jälkeen, joten kiitoksia kun olit nyt mukana ja tule kuulolle jälleen syyskuussa. Kiitos, hei. Kiitos. Kiitos ja hyvää kesää kaikille.